Anna tuli Stefanille yökylään. Stefani! Anna, mä täällä. Ihan tylsää, ikinä ei oo mitään kivaa. Äläpä. Hei, leikitäänkö piilosta? Okei, mut sä sit lasket ensin. Ja niin leikki alkoi. 1, 2, 3, 4. Yes! Anna! Anna, missä sä oot? Täällä! Ootko sä ihan kunnossa? Mitä sulla oikein kävi? Mä kaaduin. Kaaduit ihan varmastikko. No en, kun joku psyko tuli ja puri mua. Anteeksi, kun mä epäilin sua. Ihan tosi. Älä nyt viitti, sä oot käyttänyt liikaa Twilightia. Mennään nyt sisälle vaan. Ja niin tytöt menivät sisälle. Istu vaikka tuohon sängylle. Hetkonen. Sähän on ihan kalpea. Kova ja kylmä. Mitä jos käytäis vaikka nukkumaan? Okei. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Aamu alkaa sarastaa ja Anna herää outoon ääneen. Pip, pip, pip. Pip, pip. Pip, pip, pip. Pip, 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 pip. Ihanaa verta. Aha, tonne aukes valo. Mä menen sinne. Olen etsinyt sinua. Tule mukaani, arvon sielun kumppani. Anna. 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 Miksi ihmeessä ulakon ovi on auki? Mitä mä teen? Mä haluan pois tästä jutusta. Et voi! Sinut on valittu! Mihin? En mä tiedä! Kääk! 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 Mitä ihmettä? Kuka sä oot? Mitä te teette? Se on pitkä tarina. Toi puri mua. Puri sua? Miten niin? Kun me leikittiin piilosta, niin toi tyyppi vaan tuli ja puras mua. Enpäs! Kylläpäs! Enpäs! Kylläpäs! Enpäs! Kylläpäs! Enpäs! Terve! Okei, uskotaan. Easyä. Mut kun toi on ihan... Lopetetaan nyt tää tyhmä leffa. Mä en jaksa nää. Mut se loppukohtaus! Ihan sama!